Oi. Nyt ollaan tultu Honkaluotoon. Me odotellaan tässä, että tunnin päästä kisa starttaa. Joukkueet alkaa kiva määrä tänne valumaan. Alkaa olla taas semmonen kisafiilis alkaa nousta. Kyllä tää on aina helkkari siistiä. Hyvä keli luvattu kerrankin. Aina ollut hyvä keli. No. Mut viime vuonna oli alkuun sadetta. Joo. Et se oli kyllä vähän semmonen ei nyt tunnelma latista, mutta vähän semmonen Ei pitäisi sataa enää. Nyt on hyvä fiilis, vähän kovaa tuulta, se vaikeuttaa, mutta me uskotaan, että meidän taidot on kuin sen verran mintissä, että se tuuli on enemmän todennäköisesti muiden ongelma. Niin, kyllä. Mutta se sama tuuli on kaikilla. Sama tuuli on kaikilla. Ei tässä yksi olla kisaamassa. Et eiköhän se ole silleen, että kärjen tuntuma varmaan se tuuli ei oikeasti vaikuta paljon. Ne ketkä ei ole siihen valmistautunut, niillä voi olla jotkut taita hankalempia. Siellä alkaa mikrofonit mennä päälle, joten eiköhän mekin lähdetä riviin kuuntelemaan vielä viimeiset speedit. Että varmaan Kyllä mä jotain niitä on. Ensimmäinen kala. MTT. Joo, mulla kävi heti hyvin 3 minuuttia kisaa mennyt, niin mä oon jo bludannut, että 23 tuntia 57 minuuttia märillä. Se on ahve. Se on hyvä, sekin voi olla oikeesti yllättävän vaikea siellä. Toinen kala. Ahven. Päätettiin, että otetaan sitten laiturilta vielä pari ekstra lajia irtoa. Ja ahvehan sieltä tuli. Tää voi oikeesti olla ihan hyvä, että tää on vähän semmonen, että ahvent joutuu joskus vähän odottelemaan. Ja nyt ei tarvii sitten odotella. Kala numero 3. 3 piikki. Sattumalta samalle numerolle osuvia kuin piikkien määrä. Tosiaan tuosta Mustikkamaalta aloitettiin. Siitähän se tuli. Ekat 3 lajia Pale nosti ylös. Mustatäplä, tokko, ahven ja 3 piikki. Nyt lähdetään etsiä meidän mäskiltä 10 lajia. Tai 7 enää, mutta toivotaan, että tulee enemmänkin. Katsotaan taskuissa mitään. Ai. Ursuit ja Aura ekalla kertaa päällä. Tässä on onneksi tää pissaluukku löytyy tästä. Tää on oikeesti hyvä tuo pissaluukku. Nyt jakaannutaan mä tähän kokeilee. Allikkosalakkaa. Me lähdetään mäskille. Teo aloittaa hetken jigaa. Ehkä antaa puoli tuntia jigille, jos kuha on syönnillä, niin me tiedetään, että täältä voi myös yrittää. Mä aloitan onkimaa. Nyt 10. Niin, let's kova go. lähtee. Come on. Go! Pale, sulla on nyt clutch rooli. Sä hoidat sen. Mä luotan vittu sun. Mä luotan sun. Sun olkapäät täytyy olla tarpeeksi leveät tänne. Olkapäät kuin hartiat. Hetki menee, kun viritellään sopivat allikkosalakka-kamat. Näitä on nyt koetettu miettiä treeneissä, millaista pitää olla. Nyt on hifistelty. Näyttäisi sen verran tyynet, että voidaan aluksi ilman kohoa. Jokohan se Pale tulee kohta se allikon kanssa takaisin. Toivottavasti tulee. Noniin. Sorva, iso sorva tosta. Ainakin suu on niinku ylöspäin, mutta se on varmaan ottanut vähän damagea. Mutta heitään se mäskiämpäri hetkeksi ja sit pussi. Tässä nyt saattaa olla
meidän joukkojen allikkosalakka. Aika nopea tuli. Tunnistus on vähän epävarma nyt, kun tää on näin hiton pieni. Mutta me ollaan niin kuin sanotaan 70% varmoja, että se voisi olla. Mä ehkä ongin ihan hetken aikaa tästä muutaman vielä varmuuden vuoksi, sitten varmaan siirryn tänne, jos nämä muut kundit on. Mutta hemmetin hyvä, jos tää oikeesti on se ihan sikatärkeä kala meille, jos tää on allikkosalakka. Pasuri. Salakkailla tuli vähän ilmarakko ulos jostain syystä. Ei ole nypy vielä tullut. Yksi eka jiki jäi just pohjaan tossa noin. Ja oli yksi kaveri nosti jonkun kuhan ja heitti sen pussiin, että kai sieltä jotain mitallista kuitenkin tulee, mutta jos mä tonne menen, niin mä en ole kyllä millään tavalla huutoetäisyydellä muista kundeista. Että se on vähän huono juttu. Ehkä me käydään sitten yhdessä koittamassa siellä jossain vaiheessa. Särki. Kiiski, lahna tai vimpa, tai kaksi niistä. Tuossa on yksi hausista lahna, yrittää. Okei, me yrittää, joo. No tossa on mun setti valmiina, mutta se kelaat varmaan toisen. Ne voi nopeasti vaihtaa se kelan. Ehkä se joskus vielä paistaa. Luotetaan, mutta meillä oli viime kisassa, viimeinen laji oli mustatäplä tokko. Ja me oltiin jossain vaiheessa johettiin, miettii taas nätti skaba, että voittaa tää kilpailu, mutta jättää mustatäplä tokko niinku saamatta, koska se on vieras laji, niin vähän niinku. Olen mä sen aika monta kertaa kattonut se video. Joo. Taas täällä joku. No hyviä pätkiä. No mutta nyt teille käytiin homma ihan täysin. Saanko touhuta tänne ja tuli tähän tupsuille kalastaa. Jep. Ja laittaa tuon kameran rekin päälle, niin alkaa meidän viholliset aina saamaan silloin kaloja, että se on aina sama. Työvoitto. Tosi vaikea oli tää kiiski nyt saada jostain syystä. Ongella välivedestä ilmeisesti tuli nyt. Joo. Ihan sanotaan 2-3 metrin rannasta. Nostin näin. Kiiski tipahti siihen jalkoihin ja onneksi sain käsillä vielä harottua sen siitä kaislikosta rannalle. Se on nyt onneksi siinä. 9. laji. No niin, näähän näyttää siltä, että me ei kymppiä tästä saada. Me puuttuu vimpa, lahna, hauki, kuha, mitkä tästä voidaan saada. Ei oo nyt kukaan ei ole nostanut niitä oikein tästä. Niin varmaan nyt joudutaan tehdä silleen, että meillä on 9 lajia. Me käydään hakemaan joku ruutan tai joku semi nopea jostain. Viedään 10 näytille, saadaan joku aika. Ja sitten me saadaan tietoa, onko me allikkosalakka vai ei. Niin sitten me voidaan oikeasti sekin hengittää. Otetaan nyt tästä ruutana vielä 10 lajia mukaan. Tai oletettuun 10 lajia. Mä oon ainoa kalastaja nyt tässä näin ja Pale tuli nyt seuraksi, kun pitää olla 2 kalastajaa aina paikalla. Niin Pale pääsee katsomaan lähietäisyydeltä. Mä en ois kuitenkaan ehtinyt virittää mun vapaata sähköistä. Se oli sama juttu viimeksi. Äijä ihan housutkin tuossa tässä, kun mä lähden juoksemaan pois. Sitten tuo heiluu vähän. Ottaisiko se sen siinä? Catch. No release. No release. Kyllä. Menkää vaan, mä tuun perässä. Mä pönöilen tossa. Joo, pönöile vaan. Laji numero 10 toivottavasti ruutana. Ei vimpa, on vimpa. No niin, nyt tehdään niin, että
Teo ja Pale vetää töröä. Tässä on aika kova ruuhka, mutta tuossa on noussut töröä, joten meillä on hyvä fiilis, että se voi tulla aika nopeasti. Mun taktiikka on nyt kalastaa samalla sitten turpaa, kun noin vetää sitä töröä. Pääasia on, että se on jotain semmoista, tiedätkö, tosi pientä vaan, että se ei sinänsä väliä mitä se on. Mutta tätä toukkaakin voi olla aika vaikea saada sen kokoista. No kyllä nyt palasiksi saadaan me tossa siis Lilkkimässäkin. Joo. Siinä oli kalakin. Ei ihan toukista. Se on kyllä käsittämätöntä, miten toi Pale aina hillottaa tämän törön tästä. Toisaalta me ollaan annettu kyllä se kalastaa, että kun se on niin hyvä tässä hommassa, mutta Palella on hyvä törötuuri. Joo, tultiin tähän töröpaikalle, kuultiin heti story, että nyt on se niin hyvin törö. Jossain minuutissa oli jengi saanut. Ja nyt sitten tuntuu, että me vähän straglataan. Ollaan me tässä nyt muutama minuutti ehditty olemaan, ehkä 5-10 minuuttia kohti. Vieläkin törö puuttuu. Et vähän niinku, mä en tiedä mitä pitäisi ajatella silleen. Mä luulen, että mä osaan tämän gamein, mutta jotain mä tästä nyt teen väärin selkeästi. Nyt on, niin, sieltä. Ai sieltä tuli. Joo. Jotain mä teen selkeästi väärin. Tai sit en. Nättiä paljon. Törö. Laji numero mitä 12 vai? Ei ole kyllä törökonkku. Töröturpa. Tää hullun tuoksusta tää, eiks ookin tää mäski? Joku pieni. Ahve. Niin missä on se iso purkki matoi? Mitä syötteitä teillä on käytössä? Makkaraa. Makkaraa? Ei näytä turvaa. Laita paljon sellaista Tyroksen turpa. purkkiin nyt toukkia ja matoja. Ja mä en oo ehtinyt laittaa missään välissä vaan. Niin nyt laita, koska kisa on jo puolessa välissä siis. Mä tiedän, mutta en mä oon ehtinyt tekemään sitä. Täällä on pari matoa. Se oli kallis. En halua sanoa edes monituntinen, mutta kallis 2-3 tuntinen. Mietittiin turvan parissa. Ja sit kun yksi tommonen kriittinen laji menee hukkaan, semmonen mitä sä et oleta, että vois mennä hukkaan, niin sit käy tää lumipalloefekti ja sit sä oot vähän kaikesta jäljessä. Ja nyt me ollaan vähän niinku, huomaa heti, että meidän mentaali menee vähän sekaisin, että mitä helvettiä me tehdään seuraavaksi ja mikä on järkevintä ja se gameplani heti murtuu. Nyt taas vaatii vähän niinku urpoille välillä semmoista joku tuuri, joku semmonen hyvä onni, että jotkut pari hankalaa lajia me saatais nyt nopeasti, jotta me saatais sitä hävittyä aika kiinni. Ei ole meidän ensimmäinen vaikea paikka. Ei oo. Eikä viimeinen. Onko se haukkupaikka tässä ihan vieressä vai ei? Nytten pienten vaikeuskien jälkeen me lähdetään hakemaan hyvää mieltä ja uutta huumoria peliin silakan muodossa. Jee! Mutta välissä on tärkeä, vai mitä paljon vaan hakea se yksi onnistuminen, että sit sulla on vähän fiilistä. Joo, meillä on nyt hyvä uusi plääni. Nyt mennään uuden pläänin mukaan ja kyllä tää tästä. Varo. Ei riskiä ole. Kyllä. Siinä on.
Tuleeks ruutanaa? Se on hyvä, että kyllä jotakin kello käyntiin. Katsotaan monesti. Nyt tapahtuu. Mitä otat pois, jos mä tiputte kahta? Se olisi niinku liian. Uskallatko paljon heittää kalan rannalle? Mä yrittää. Älä irrota sitä, jos on koukussa. Ehkä sitä pidät kädessä ja tuut. Häh? Pale! On se sillä kädessä, mutta siis sen tarvii päästä vielä tuot pusikosta kalan kanssa tänne. Ei. Ei mulla on Ei sillä ole haavia. toimii tää puus. Saat sä heitettyä sen tänne rantaan? Tai mä tuun hakee. Riski heittää. Onks sun se sit? Ai Teo sittenkin sai se. Joo, tää on nyt meitsin vuoro pönöttää. Pale pönötti mun ruutan alla ja nyt mä pönötän Pale suutarin. Tää oli hyvä, että saatiin. Ollaan surullisen kuuluisalla Monnilammella. Tää on joka vuosi aina vähän vielä kivempi paikka. Nimittäin aina vähän vielä hankalampi. Ja uskokaa tälläkään, tänä vuonna kukaan ei ole vielä nostanut monnia. Kello tulee kohta jo puolen yön. Ja kenelläkään ei ole monnia. Joten täällä on normaaliikin enemmän porukka hymyssä sui valmiiksi. Ei auta, me annetaan tälle semmonen 15 minuuttia aikaa. Sitten me siirrytään jo eteenpäin, ellei tässä nyt ala paukkuu jollain ihme tuurilla jollekin kaloja. Meillä on nyt niinku, me ollaan ihan saatanan jäljessä meidän kaikessa aikataulussa. Meillä on nyt oikeastaan, meillä on vähän kaikki mennyt nyt pieleen silleen lajeista, mitä me ollaan tuossa äsken edes kuvattu. Mentiin pari vähän salaisempaa mustatokkopaikkaa esim. Yrittää ja ei mitään. Laitetaan 15 minuutin timeri vaan käyntiin ja jos ei yhtään mun niin tuu, niin mä luulen, että sitten se on vaan pakko siirtyä. Sit se on. High risk, high reward. Ja tässä paikassa taitaa olla tällä kertaa no reward, mutta Paljon on tietysti tuonne paikassa. Eikä me kohta lähdet. mekin varmaan Jani pakko alkaa lähteä varmaan kohta. Monnin paikkahan meni ihan penkialle. Ei ilmeisesti kukaan jengi ole saanut sieltä yhtäkään monnia. Voi olla, että sitä ei tänä vuonna kukaan saa. Ja mitä me oltiin? Puoli tuntia? 15 minuuttia? Jotain siihen väliin oltiin siellä. Hyvin mäskätty mestaa kaikki, mutta ei mitään. Ja nyt me lähdetään hakemaan yölajeja. Aloitetaan, mikäs se on, kivennuoliainen. Onks tässä jossain? Joo, täällä tömistössä. Se on se puskas. Siellä on ilmato. Mä en tiedä. Kai. Ei tää nyt oo mikään rajajoki. Ollaan Kivennuoleessa paikalla ja tosiaan vedettiin äsken piikkimonnista lyhyet nollat. Tässä on nyt aika monta nollaa putkes niin sanotusti. Ja toivottavasti tää nyt antaa tuossa vähän nopeammin. Tässä on nyt yksi nuli tossa puskassa. Mä vähän odottelen, että se tulisi esille tässä näin. Tässä tuli pari muutkin jengiä. Venaa, että se tulee tosta näkyville. Se oli hyvä. Pääsi tarjoamaan, mutta ei vaan kelvannut. Se oli liian säikki. Nyt tässä on yksi. Onks sul haavi? Ei oo haavi, mutta tää on nyt tässä näin, niin kokeillaan. No niin. Oi, nyt tuli ylös. Ai että, nyt se tuli. Yes. Mistä tää ilmestyi? Tää on hito hyvän kokoinenkin vielä. Katoppa. Ai että. Kato mikä kokoinen. Näin se on nähnytkään aikaisemmin. Samoin kun Pale huutaa ton, niin mä koukutan siis myöskin niinku ihan tommosen luikertelman sieltä. Kiusasin hiton pitkään, saan ylös, niin hitto vesilisko. Joo, kyllä tässä on vielä sanotaan, että yölajit menis niinku putkeen. Niin. Kaikki peruslait tästä putkeen.
niin sitten tässä ollaan vielä ihan gameissa kyllä. Kyllä. Sit pystyykö vielä tulee comebackia. Kyllä joo, mut yö on meidän aika. Otas haavilla katsotaan mikä laji. Tää silaneula. Kivisimppu. Mulla oli nilkka tossa äsken, mutta pääs karkuun. Jätetään tää rauhoittua, lähdetään sinne perusrantaan, koska tää tuuli on vitun vaikea. Tuuli alkaa yltyä, meidän pitää saada ne muut lajit. Tässä tuulessa tämmöiselle syöttäminen ei ollut mikään maailman helpoin temppu. Good job. Jani Klats Laitinen herää yöllä henki. Kyllä. Haavi. Toivotaan, että noi muutkin onnistu. Tää oli tärkeä, koska toika ei ollut helppo. Toi on ollut tosi vaikea tuolta meidän perusrannasta. Tätä ei ole treenattu yhtään. Joten tää oli tosi hyvä, tuli näin nopea. Sitten mennään uudestaan eteenpäin. Nyt joutuu oikeesti olemaan silmä kohtuu kovan. Kyllä. Näkyvyys on niin heikko. Tää tuuli tekee sen. Kymmen piikki. Tuli vai? Joo. Hyvä. Mullakin tuli 10 piikki. No niin, saatiin tosi tärkeä meinaa kivinilkka. Löytyi tosta rantavedestä ja mä heistä kerran yrittäisi, mutta koukutinkin se, mutta se tippui. Ja sit se lähti seilaamaan niin eteenpäin, se seilasi tommoselle avohiekalle. Sitten mä huusin Teo, että mä tarvin jeesiä. Teo kipitti sieltä ja sitten me yhteistyössä narrattiin, sitten Tepi koukutti. Piti vastaan vähän isompi syöttiä. Kyllä. Se oli oikea huuto. Se oli kova setti. Se oli siinä pari kertaa. No, ekan kerran se tuli ja ei kyllä olisi lähtenyt irti. Ei otti syödäkseen. Hyvä haavimies ja hyvin löydetty se. Joo, tää oli tärkeä. Hyvä täijä syöttelee nyt- mulle. Nyt puuttuu enää se ML alkava, eli mutu. Nyt vaan jostain se vitun mutu. Pitäisikö meidän siirtää toi kivi? Nyt pörrää ton kiven alta koko ajan. Kokeillaan. Ihan musta kunnon lirkkiä tästä kollasta. Hiljaa sitten, ettei sen Okei, nyt näkyy se. Haavi valmiina. Tulee. Yes. Otatko paljon toisen haavi? Hiata ja liaju. Ehkä. Noniin, sitten me lähdetään tekemään jotain, mitä on nyt, ei voi sanoa maraton historiassa tapahtunut, mutta tämä maraton on eka maratoni Helsingissä, missä putkisierään tokkoa tulee nousemaan. Ja no okei, niitä on jo noussut, mutta silti uusi laji. Me käydään nyt hakea se. Sitten meillä on aika kaikki lajit paketissa. Come on. Kyllä. Let's go. Ehkä jopa aikaa yrittää jotain. Heitä pussi. Näytteet pussi. Hyvin ollaan vedetty nyt tää yö. Joo, otti vähän kiinni. Nyt vielä hetki aikaa pimeätä ja sitten me päästään yrittää kuhaa. Lemppari puuhaa. Se mä dikkaan sit. Mä luotan, mä saan sen aina. Just tämän sanon. Mä saan sen aina. Ei mitään. Ei noin sinne, missä ne muutkin kalat on niin hyvin sit kiinni, niin kato, että ne menee. Meillä on tää. Ai. Meillä on nyt ihan hyvä tilanne. Niin yhtäkkiä palattiin vähän niin kuin henkiin, kun saatiin noin kaikki yölajit äsken. Paitsi nyt tää putkisierään tokko pitäisi vielä löytää. Ja sitten ehkä liajutokko, meillä ei välttämättä sitä ole. Me vähän luultiin, että meillä on, mutta ei meillä kyllä varmaan ole. Pitääkö se käydä onkin uudestaan. Ei muuta kuin lähdetään kattoo. Tuolla on vähän lampuvaloa jonkun verran, mutta nyt niinku, tilanne on hyvä. Usko alkaa tulla, eiks niin? Tilanne on sika hyvä. Oikeesti. Nyt niinku, tää kun saadaan nopeasti, meillä on aikaa tehdä vaikka mitä vielä pimeällä. Kyllä. Voidaan oikeasti ratkoa tää game.
Joo, on. Joo, on. Dippi. Tossa, nyt löytyy. Yes. Se on vähän siinä hänessä. Noista on vaikea sanoa. Kyllä se voi olla. Ainakin pienuus on riittävää, että se on niinku riittävän pieni. Me ollaan tällä tiellä 8. Yhtäkkiä nousu on alkanut 21 lajia. Ja meillä vielä puuttuu nyt tää 22 eli liajutokko, mikä meillä on ehkä kyydissä. Se nostaisi meidät jo 5., 6. sinne hujakoille. 25 Deliriumilla johtoasema, sitten muutama 24 sija tai 24 lajia. Tää kilpailu tulee ratkea nyt siihen, että kuka jokettaa vähiten. Kaikilla puuttuu helppoja lajeja, jokaisella tiimillä. Nyt se on vaan kiinni siitä, että kuka onnistuu saamaan ne. Pari tiimiä joketti muutaman yölajin. Nyt on oikeasti valossa, ei tule enää niitä saamaan. Me ollaan saatu kaikki, ne yöllä voi saada. Nyt kun me onnistutaan meidän päivälajit, niin se on siinä. Me ollaan korkealla. Joo, piti mennä tuosta suoraan kuhapaikalle, mutta hommattiinkin, että tää hopearuutana paikka oli tässä matkan varrella. Tultiin nyt tähän. Toivottavasti tää tulisi niinku nopeat. Taas niinku käytännössä vaan dippi. Yleensä tää on ollut kyllä aika nopea. Ei voi koskaan tietää. Toukka vaan kiinni ja menoksi. Taas. Noniin, tossa. Noniin. Täällä on. Hopsu ylös. Nyt ollaan kuhapaikalla ja kuten taustalla näkyykin, niin täällä on ihan helkkarimoinen tuuli. Tää tulee olemaan tosi vaikea tähän vaiheeseen. Vesi on tosi tommoista likaisen näköistä ja tuulee ihan hitosti ja jotenkin pahalta vaikuttaa, mutta katsotaan nyt hetki aikaa, että miltä tää näyttää. Vai onko tästä silleen, että tää pitää kuopata tää kuha. Et 5 lajia meiltä puuttuu semmosia, mitä meidän pitäisi osata kalastaa. Se on kuha, hauki, lahna, mustatokko ja turpa. Et niillä me pääsis niinku 28 lajia, millä varmaan voisi jonkun mitallisia ainakin saada vielä. Ja ne pitäisi kyllä pystyä saamaan. Mut katsotaan. Upokoukku ja Urpojen klassikko BT Lotto. Mitä tää yhdistelmä voi tuoda? Muuta kuin... Ai että! Hauen! Vähän meinasi bludaa, tai oikeastaan bludasinkin, että muniin asti veteet pääsi haavaa tän, mutta se oli se arvosta. Nyt me lähdetään hakemaan turvasta uusi yri, ja tällä kertaa me saadaan se. Tosi hyvä turpara, niin mä oon ollut tunnin tossa seissyt vavan vieressä, kattonut kärkeä. Teo tuo mulle Mäkkistä aamupalan. Mä kävelen sit hakee tämän helkkari burgeri 2 metriä ylemmäksi. Sitten on se hitomoinen turpara, niin saa vastarin, mut se ehti vetää lumpeeseen. Se on lumpeessa pitkään kiinni. Koitan sit siinä niinku väkisin vetää. Ja samaten kun siirtää lumpeesta, niin naks, siima poikki. Ihan käsittämätöntä. Mahtaa hamppari maistuu hyvällä. Ne oli ihan uskomaton perseestä. Otetaan, että sieltä tulee toinen. Vai mitä? Taistelutahtoa, hei. Lahna tuli. Se oli aika nopea dippilä, kun keksittiin mistä ja miten. Ja nyt me ollaan oikeasti todella lähellä kärkeä. Jos me vielä hillotetaan mustikkamaalta jotain tärkeitä turpaa, kampelaa, seipeä, mitä sieltä voikaan saada, niin sitten aletaan olla lähellä, hyvin lähellä mitalisijoja. Pistetään kaveri säkkiin ja lähdetään hommiin. Noin. Kisan viimeinen tunti käynnissä. Me ollaan nyt oltu hereillä joku sellainen 27 tuntia. Mikä on viilinki? Aika poikki. Jotenkin
alkaa olla vähän semmonen, että nyt tää niinku homma loppuu. Semmonen fiilis. Ei ihan päästä taaskaan tavoitteeseen. Aina niinku allikkosalakan verran. No, tällä kertaa se ei ollut allikkosalakka, mutta sen kokoisen kalan verran päässä mitalisijoilta. No mut hei, meillä on vielä hetki aikaa. Ei menetä uskoa ennen kuin joku vie sen uskon meiltä. Ei vielä sitä itse. Meillä on ollut hyvä meininki tässä koko kisaajan. On ollut huonoja hetkiä ja ollut parempia hetkiä, mutta kyllä me aina ollaan löydetty jotain positiivista jostain. Me ollaan kaikki me tehty. Kaikki me ollaan tähän asti tehty. Mutta sanotaan, kävi miten kävi, niin kyllä me aika hemmetin hieno comeback tehtiin siitä, että me oltiin ihan häntä sijoilla siinä ennen yölajeja. Ja yö oli hankala. Me onnistuttiin, saatiin tosi tärkeät lajeja. Me saatiin kaikki yöllä mitä piti. Me noustiin peliin takas mukaan. Kisa oli vaikea, se oli kaikille jengeille vaikea. Tiedätkö mikä meidän olisi pitänyt tehdä? No, Kampelapäkki. se olisi. Onks taas huumori tullut takapenkille? Oo. Kalamaraton päättyy. Onget ylös! No niin, sit mennään kattoo mihin riittää Urpo Eremiesten sijoitus vuonna 2023. Tätä on kalamaratonin parhaimmillaan. Ikinä ei tiedä niin kuin mitä tapahtuu ja kuka tahansa voi voittaa vaikka olisi toisen vuorokauden puolella vasta 10. Jokainen kisa on erilainen ja harjoitus tekee mestari. Et mukavaa ja hyvää mieltä ja sopivat kalavehkeet mukaan, niin hyvä tulee. Ensi vuonna nähdään taas. Kyllä. Tää on se vaihe, kun 30 tuntia valvottu ja nyt pitäisi jotain niin kuin tässä vaiheessa sanoa omasta suorituksesta. Sanotaan, että hampaan kolo jäi. Äärimmäisen vaikea kisa. Tää alkoi silleen, että tuntuu, että kaikki nostaa ihan äärimmäisen siistejä lajeja. Siin tuli ekoihin tunteihin koko ajan. Mä ajattelin, että me ei pystytä mitenkään messissä. Mä jossain vaiheessa, kun mentiin yöhön, mä muistin, että tää on ihan toivoton. Me ei tulla saada mitään järkevää tulosta. Sä olit kyllä siinä hajalla. Mä olin ihan hajalla, koska me oltiin niin pahasti jäljessä. Pale oli vaan se, että hei, tää ei mikään muu kuin, että yö onnistuu täydellisesti. Me ollaan ihan yhtäkkiä back in the game. Ja niin se oli. Koska mä en ainakaan olettanut sitä, että käytännössä jokainen jengi siis joketti jotain. Mun mielestä yksi jengi ei se onnistunut kaikissa perusvaiheissa. Kaikki munas jonkun helpon. Ainakin niille siis helpon. Me munattiin valitettavasti monta. Ja se näkyy nyt tuloksessa. Lähelle oltiin jälleen kerran podiumia, mutta jälleen kerran yhtä kaukana. Että Pienestä se on aina kiinni kyllä näissä. pienestä se on kiinni. Tehtiin mun mielestä paljon niinku hyviä päätöksiä, mutta sitten tehtiin myös muutamia aika huonoja päätöksiä kisa-aikaan silleen, että Esimerkiksi allikkosalakka onnistui meillä tosi hyvin. Joo. Et siis oli lajeja, mitkä onnistui hyvin ja sitten oli Siis just verrattuna niinku viime vuosiin. Me onnistuttiin Petra-asioissa. Me voidaan olla siitä hito tyytyväisiä. Kyllä. ei saatu monia, mutta ei saatu kukaan mukaan. Ja hei, jos me jostain ollaan tyytyväisiä, niin siitä. Ai. Ja toivottavasti jatkossakaan Hyvät kukaan ei myrkyt saa. Oli. Monta vuotta niissä myrkyissä meni, että ne alkoi toimimaan, mutta kyllä ne näkee lopulta alkoi pelaamaan. Vihdoin. Ai. Mutta joo. Kuluttava viikko kaiken kaikkiaan. Mut hei, jos innostuit tästä kabasta, olisi oikeesti sikasiistia nähdä täällä lisää jengejä. Täällä on Stadin maratonissa ollut parhaimmillaan mun mielestä reilu 60 jengiä, kun me ollaan oltu paikalla. Nyt on vähän ollut koronavuosien jälkeen pienessä laskussa. Nyt oli taas vähän noustiin ylöspäin, oltiin jossain 50 jengissä. Tuu ihmeessä messiin. Me luvataan auttaa, varmasti kaikki muut jengit auttaa. Tosi hyvä yhteisö tässä on, että kaikki kyllä jeesaa toisiaan. Että vaikka tää on kilpailu, niin kyllä kaikki toivoo niin kuin yleisesti sitä, että on paljon onnistujia, paljon voittajia tässä porukassa. Joten ihmeessä messiin ensi vuonna. Päivämäärät tulee varmaan siinä joskus niin alkukeväästä sitten vuoden päästä. Niin pistä nyt jo kalenteriin, että toukokuussa 2024 Stadin kalamaratoniin messiin haastaa meidät ja muut.